Tähän puhelimeen on valmiiksi asennettu Screenor Premium suojalasi. Kokeillaanpas, miten se kestää. Otetaan aluksi avaimet. Nehän saattavat eksyä samaan taskuun puhelimen kanssa. No armuttaanpa vähän. Ei jää mitään jälkiä. Siirrytäänpä sitten järeämpiin aseisiin. Otetaan puukko. Saisiko tällä narmuja aikaan? Kokeillaan. Ei jää jälkiä. Entäpä hiekkapaperi? Jääkö tällä narmuja? Kokeillaanpa hinkata. Ei jää narmuja. Entäpä pora? Pärätään oikein sähköpora. Aivan uskomatonta! Ei jää jälkiä! Kokeillaan seuraavaksi hieman iskun kestävyyttä. Jättäisikö vasara muistoa puhelimeen? Napautan ensin kevyesti. Ei jää jälkiä. Käytänpä vähän voimaa ja tempaistaan oikein kunnolla. Ei vieläkään mitään jälkiä. Entäpä terävät sakset? No niin! Nyt rupesi tapahtumaan. Suojalasi meni säröille, mutta se jäi levyksi paikalleen, eikä siitä irtoa sirpaleita. Ja nyt irrotaan suojalasi. Ja kyllä, älypuhelimen näyttö on säilynyt täysin ehjänä. Ja sehän on juuri suojalasin tarkoitus. Suojella älypuhelimen näyttöä, kuten kypärä suojelee päätä. Suojalasi on helppo asentaa. Avataanpas pakkaus. Näin. Täällä paketissa on mukana suomenkieliset asennusohjeet. Täältä löytyvät myös puhdistusliinat, kohdistustarrat ja tietenkin itse suojalasi. Niitä löytyy sopivan kokoisia kaikille älypuhelinmerkeille ja suosituimmille tableteille. No niin, aloitetaanpas itse asennus. Ensin olemme varmistuneet, että työskentelemme pölyttömässä ympäristössä. Sitten otetaan tämä Wet-puhdistusliina. Se on kostea ja sillä puhdistetaan älypuhelimen näyttö. Kas näin. Lopuksi näyttö pyyhitään kuivalla dry-liinalla. Tällä tavalla. Sitten otetaan suojalasi esiin. Suojalasi kohdistetaan tarkasti näytölle vihreän kohdistustarran avulla suojamuovi alaspäin. Suojalasi tulee tarkkaan laitteen reunalle. Sitten poistetaan suojamuovi ja lasketaan suojalasi paikoille. Älä koske tarrapintaan, äläkä taivuta lasia. Kun suojalasi on paikallaan, se liimautuu itsestään kiinni. Jos et ole tyytyväinen kohdistukseen, käytä keltaista korjaustarraa nostaaksesi suojalasia ja asettele se paremmin paikalleen uudestaan. Punaisella pölynpoisteella saat tarvittaessa häiritsevät pölyhiukkaset lasin pinnalta pois. No niin, iskun kestävä Screenor suojalasi on asennettu. Puhelinta on helppo käyttää. Näin, aivan normaalisti. Suojalasin poistaminenkin on helppoa. Otat sen vain pois. Näin.